Yleisradion toimittaja Kimmo Ohtonen, kohta alkaa norppauinti, miltä tuntuu? Hyvältä tuntuu. Vähän itse asiassa rupeaa jännittää, kun ollaan tässä lähtöpaikassa, joten vähän tunnustelin vettä, se on vielä aika kylmää, mutta siinä on silti joku outo kutsumus, että oikeastaan tuntuu hyvältä. Minkä takia just Yleisradio piti lähteä tämmöiseen norppauintiin? No mä tietenkin, kun on luontotoimittajana Yleisradiossa, niin ajattelin, että tässä yhdistyisi hyvin se luonnonsuojelu ja sitten sen tiedon jakaminen yleisölle. Ja ajattelin, että tietenkin, että jos tämmöinen niin kuin hullunkurinen tempaus on, niin se on hienoa, että sitten sitä pystyy niin kuin kertomaan ihmisille, että toivottavasti kauhean moni ja suurin osa ihmisistä lähtisi sitten niin kuin tähän tempaukseen mukaan. Eli Savonlinnasta lähdetään 28.8. ja täältä Puumalan kautta Kimmo ui. Et kyllähän tämä on aika huikea matka. Paljonko siitä kertyy matka? 125 kilometriä. Kyllä tämä on ihan huikea urakka. Ja täällä näin, Kylänniemen täällä Suur-Saimaan selällä, niin silloin tulee ihan varmasti äitiä ikävä. Eli norppakeräykseen voi osallistua lähettämällä tekstiviestin norppa numeroon 16160. Se maksaa kympin ja raha menee ihan suoraan sitten norpan suojeluun.